Moikka kaikille, täällä on Reino Holopainen ja minulla on vierailevana tähtenä tässä Werneri Hast. Ja Werneri on fysioterapeutti ammatiltaan ja hän on myös kilpailu kehorakennuksessa, klassisessa kehorakennuksessa. Ja tehdään nyt tässä kaksi tämmöistä keskustelupodcastia, joista ekaa käsittelee tätä kehorakennusta. Ja sitten toisessa käsitellään vähän fysioterapiaa ja tämmöistä niin kuin kaikkea kuntouttavaa liikuntaa ja treenaamiseen liittyviä niin kuin suoritustekniikoihin liittyviä asioita muun muassa ja tälleen. Mutta ekana puhutaan vähän kehonrakennuksesta. Eli sinä kilpailit nyt just äsken tänä vuonna. Missä kisassa sinä olit? Kyllä. Eli alkuun vaan tervehdys kaikille, eli Werneri Hast. Kyllä, silloin 12. päivä kesäkuuta tänä vuonna oli tämä Fitness Classic Turussa, Suomen Fitnessurheilu ry:n kilpailut. Ja nimenomaan laji oli klassinen kehorakennus, ja sehän oli sellainen tavoite, mikä itsellä on ollut vuosia. Että Reinon pitempiaikaiset seuraajat on varmaan joskus nähnyt minut aikaisemmin videoilla, että ollaan tehty fysioterapiaan liittyvää, ja ollaan joskus ollut salillakin samaan aikaan, missä olet ottanut pikkupätkää, niin se on treenannut oon aktiivisesti niin kuin vuosia, niin se on ollut itsellä semmoinen tavoite, kun seurannut suomalaisia klassisia kehonrakentajia YouTubesta ja foorumeilta, niin sitten ajattelin, että joku päivä meen. Ja nyt ajattelin, kun täytin viime vuonna 30, niin että nyt on aika, että jos nyt en mene, niin en varmaan mene koskaan sitten. Niin se oli semmoinen, että sitä varten tehtiin töitä ja suunnitelmat, ja nyt oli keväällä oli, tai nyt tässä piti alun perin olla siis huhtikuussa, mutta nyt kun on tämä korona-aika, niin ne siirrettiin kesäkuulle, ja onneksi se pidettiin vähän sovelletusti, että siellä ei ollut yleisöä tällä kertaa, mutta se striimattiin ja päästiin kisaamaan ja pääsin suorittamaan. Joo, saako sen sinun sijoituksen paljastaa tässä? Saa paljastaa, että eli siis meidän sarjassa oli tällä kertaa kaksi pituusluokkaa, niin kuin yleensä klassisessa kehorakennuksessa onkin, että alle 175 senttiä ja yli 175 senttiä. Niin minun sarja on täällä lyhyempi 175 senttiä, niin nyt tällä kertaa oli kilpailijoita 4. Oli ilmoittautunut alun perin enemmän, mutta käsittääkseni kaksi tyyppiä jäi pois, niin 4. Ja minut sitten päätettiin sijoittaa, Reino laittaa tänne varmaan kuvia, niin nimenomaan sijoitettiin 4. sijalle, niin sanotulle jumbo-sijalle. Mutta loppujen lopuksi, kun se oli nytten, arvosteltiin, tämä on niin kuin arvostelulaji, ja myönnetään, että tällä kertaa vaikka dietti meni hyvin, että dietti koko ajan eteni ja tehtiin valmentajan Anne Keräsen kanssa hyvät suunnitelmat, niin, ja toteutettiin hyvin, mutta vielä jäi vähän niin kuin kun tässä lajissahan ne, jotka ei klassista kehorakennusta tiedä, niin nimenomaan tavoite on päästä mahdollisimman rasvattomaan kuntoon niin, että ei näy niin kuin rasvaa tuossa niin kuin ihon ja lihaksen välissä. Niin omalla kohdalla jäi vielä pari kohtaa niin kuin vielä niin sanotusti rasvaiseksi, niin että alavatsa ja alaselkä. Että nimenomaan omalla kohdalla koin että, ja nähtiin, että olin parhaassa kunnossa, missä olin koskaan aikaisemmin ollut. Mutta se varmaan tuomareiden silmään, tai suomalla tuomarit katsoivat, että okei, vielä vähän kireempi olisi voinut olla, niin sen takia eivät sijoittaneet korkeammalle. Mikä sinänsä ei haittaa, koska pidemmän päälle niin kuin tavoite oli, että teen parhaan ja katson, mihin se riittää. Ja tietää ensi kerralla sitten, että pitää olla sitten lihaksikkaampi totta kai, niin kuin aina pitää pyrkiä kehittymään ja sitten on niin kuin rasvattomassa kunnossa. Eli pitää joko aloittaa dietti kireämmästä kunnosta, tai sitten pitää vetää vaan pitempi dietti. Että ne on ne jutut, mitä tällä kertaa opittiin, mutta kokemuksena oli loistava ja jäi semmoinen niin kuin fiilis, että pitäisi, että haluaa mennä uudelleen. Ei tullut semmoinen fiilis, että ei enää koskaan. Että. Joo, eli tämä oli Wernerin eka kisa. Ja pidetään mielessä, että puhutaan täysin niin kuin harrastustasoisesta kilpailemisesta ja nimenomaan niin kuin doping-vapaasta kilpailemisesta, että tuota, ja sulla oli tavoite vielä jatkaa, että niin kilpailla uudestaankin, että oli semmoinen testikisa tavallaan. Oliko sulla minkälaisia tavoitteita siinä, kyllä, että mitenkä se etenee se homma sitten? Kyllä, eli tavoite oli totta kai nähdä se taso, koska kun itse reenailee ja
nimenomaan tekee niin kuin itse sitä hommaa ja katsoo peilistä itseään, niin eihän sitä tiedä, miten hyvää oikeasti on, varsinkin kun on terveessä rasvaprosentissa. Niin halusi nähdä se, mikä se taso nyt on, ja tietää nyt, että okei, että mitä se jatkossa on tarvii olla, että pärjää. Mm. Niin se oli se, ja tavoite nyt on, että koska haluaa sitä näkyvää kehitystä, ja nimenomaan itselläkin, kun on reenivuosia, ja nimenomaan kun kyse on, Suomen Fitnessurheilu ry on tämän SUEKin alainen liitto, eli nimenomaan puhdasta urheilua, niin sitten se kehitys vaatii aikaa, niin seuraavan 5 vuoden aikana aikaisintaan, että 5 vuoden päästä, kun on kehittynyt ja pysytellyt tällä kehityskaudella paremmassa kunnossa, niin uudelleen. Mutta viimeistään sitten, kun on masters-ikäinen 40, niin sitten masters-kisoihin viimeistään silloin, että silloin viimeistään pitäisi olla näkyvästi kehittynyt. Mm-hmm. Että nimenomaan se on se tavoite, että uudelleen mennään, mutta tässä nyt on, nyt puhutaan sitten fysioterapia-podcastissa vähän minun tavoitteista niin kuin työn ja uran suhteen, ja totta kai perhe-elämässäkin on semmoisia asioita tulossa, että nyt ei ihan heti voi laittaa kisaamista ykkösprioriteetiksi, koska joo, se on semmoinen asia, kun lähdetään kisadietille, varsinkin näissä fysiikkalajeissa, että se on tosi aikaa ja niin kuin voimavaroja vievää, että se on se ykkösjuttu sen hetken aikaa, että kaikki muu jää vähän niin kuin toissijaiseksi. Mm. Kehonrakennus on semmoinen laji, että se vaatii tosi paljon pitkäjänteisyyttä, siis tietysti kaikki urheilu, mutta niin kuin kehonrakennuksessa etenkin niin kuin, siinä ei näe tuloksia niin kuin kovinkaan lyhyellä niin kuin aikajaksolla, että siinä pitää tehdä just tuommoisia moneen vuoden niin kuin suunnitelmia jopa, että se on hyvin hidasta se siis lihaskasvu ja dieettaaminenkin, siis no dietataan voi tosi nopeastikin, mutta ei kannata välttämättä pallaa lihakset samalla. Ja, mutta et kaikki mitä tehdään, niin on hyvin semmoista hidasta. Ja, et se kärsivällisyyttä vaatii erityisen paljon tämä laji. Ja sitten vielä poseeraaminen ja kaikki, niin kuin sitäkin pitää treenata erikseen. Kyllä. Eli se on, jos lajin aloittaa, jos on niin kuin vasta-alkaja, että ei ole paljon niin kuin kuntosalilla käynyt, niin alussahan se, niin kuin me molemmat varmaan huomattiin silloin, kun aloiteltiin, että tuli kehitystä, että reenipainot nousi ja pattikin kasvoi, mutta se rupeaa hidastumaan sitten, että monilla sitten huomaa, kun reenaa, ja se voi monia turhauttaakin, että se hidastuu sitten se merkittävästi, varsinkin kun puhdasta urheilua harrastetaan, niin hidastuu merkittävästi, niin se, että se pitkäjänteisyys ja se niin kuin rakkauslaji niin sanotusti on se, mikä vie eteenpäin ja näkee sitten sen kehityksen, kun sitä tulee, että se on se tämän homman suola, että koittaa tehdä sitä itselleen mahdollisimman mielekästä kuitenkin, että saa sitä kehitystä aikaan. Niin, tietysti ei haluta lytätä kenenkään innostusta sillä, että se on se kehitys hidasta, että kyllä sitä tulee, että niin kuin pitää vaan olla kärsivällinen, että niin kuin meillä molemmilla on sitä kärsivällisyyttä, että niin kuin tavallaan kun on semmoinen realistinen vaan siinä, että se tapahtuu niin kuin vuositasolla ne asiat, niin kyllä sitä tulosta tulee, että ei tavallaan niin kuin just sitä saattaa turhautua helposti, että no nyt on mennyt 2 kuukautta eikä näy mitään peilissä, mutta jos on mennyt 2 vuotta, niin varmasti näkyy. Että tavallaan se niin kuin malttaa vaan tehdä sitä ja niin kuin luottaa siihen prosessiin, niin kyllä siinä tulee tuloksia. Ja se, että niin kuin ilman hormoniakin voi päästä hyvään kuntoon, että tavallaan ei tarvitse sitäkään ajatella, niin kuin, että no jos en nyt käytä mitään, niin ei kannata edes yrittää. Että niin kuin voi saada tosi niin kuin hyvänkin kunnon ilman mitään. Että meillä Suomessa on onneksi se hyvä tilanne, että meillä on just tämä Suomen Fitnessurheilu ry on sellainen, missä tätä testausta ja tätä niin kuin harjoitetaan tätä niin kuin nimenomaan justiinsa SUEKin kautta testausta ja tätä doping-kontrollia, että pyritään välttämään, että ei niin kuin kukaan niin kuin lähtisi kisoihin niin, että käyttää niin kiellettyjä aineita, niin Suomessa kyllä niin kuin moni voi olla tästä eri mieltä, mutta näkee niin kuin Suomen niin kuin tasolla, että mitä on mahdollisuus saavuttaa puhtaalla urheilulla. Mm-hmm. Et se on minusta, niin kuin aikoinaan rupesin katsomaan klassista kehonrakennusta, niin innosti meikäläistä, että jos kovasti reenaa ja tekee asioita hyvin, niin tuolta voisi näyttää. Niin se innosti ja toivon, että nämä minunkin kisaprojektit ja nämä meidän podcastit innostaisi porukkaa niin kuin tekemään, koska on mahdollisuus saavuttaa kyllä naturaalinakin vaikka mitä.
Minusta sen haluan mainita, että niin kuin Wernerillä näkyy, sanoinkin hänelle itselleen, että kivasti se niin kuin tekemisen ilo näkyy, että tavallaan, että sulla on paljon kaikkia esikuvia ja niin kuin, että sinä niin kuin nautit sitä tekemisestä. Mm. Että se, ja se, niin kuin sehän se pitäisi olla se ykkösjuttu missä tahansa urheilussa. Sen haluan vielä mainita, että minusta ylipäätään, jos menee kilpailemaan, niin on jo ylittänyt itsensä jo siinä. Niin kuin, että uskaltaa mennä ja on tehnyt töitä, vaikka se sijoitus nyt ei olisikaan se, mitä olisi halunnut, niin kuitenkin on jo itsensä ylittänyt siinä, kun menee ylipäätään sinne kilpailemaan. Niin tavallaan minä niin kuin kannustan siihen, että minusta se, että ylipäätään on ollut siellä ja on itse päässyt lähtötilanteesta johonkin tiettyyn kuntoon, että siinä on selkeä kehitys tullut, niin minusta se niin kuin on jo hyvää. Että tämän Suomen fitnessurheilu ry:n päävalmentajalle Ville Isolalle terveisiä, jos tätä videota satut katsomaan, niin hänhän hyvin sanoi erässä yhteydessä, että tämä fitnessurheilu nimenomaan, että tässä on semmoinen mentaliteetti monesti, että ei voi mennä kilpailemaan, jos ei ole mahdollisuutta voittaa. Mm. Että sehän tarkoittaisi käytännössä sitä, että jos vaan ainoastaan voittajat menisi kisaamaan, niin siellä vaan yksi tyyppi seisoisi lavalla ja se olisi palkinto käteen. Ja se on siinä, että kilpailijathan ne kilpailut tekee. Ja nimenomaan se, että jokainen, kun tämä on kuitenkin yksilöurheilua, että jokaisella on, kun muihin kilpailijoihin ei voi vaikuttaa, niin se, että sulla on niin kuin ilo ja halu kehittyä, sä pääset niin kuin eteenpäin, joko susta tulee lihaksikkaampi tai sitten kun menet kilpailuihin, niin olet niin kuin kireämmässä kunnossa, niin sehän on ainut, mitä sinä voit tehdä, että joka kerta pyrit olemaan parempi. Ja se katsotaan, mihin se riittää. Että ja tämmöinen kehonrakennuslegenda kuin J.P. Pulkkinenkin sanoo, kun tuohon totta kai, kun mekään sijoittui neljänneksi, niin olihan se pettymys. Mm-hmm. Mutta J.P. Pulkkisen viisain sanoin, niin tuli mieleen silloin, kun se tapahtui, että kehonrakennuksen tavoite on kehittyä, eikä kerätä pyttyjä. Eli jos haluaa niitä pokaaleita itselleen kerätä, niin ne kannattaa suoraan sitä pokaalipojilta ostaa, jotka niitä pokaaleja tekee. Totta. Tuli mieleen niin kuin kamppailulajeissa vähän samaa saattaa olla, niin kuin, että voi olla niin kuin tavoitteena se mustavyö esimerkiksi. Siis totta kai saa olla tavoitteita, mutta että ei kannata harrastaa sitä sen takia pelkästään, että saa jossain vaiheessa mustan vyön, koska senhän saa vaikka ostaa kaupasta vaan se vyön. Että se itse vyö niin kuin vielä kerro hirveästi mitään. Että vähän samaa tuossa. Ja se on nimenomaan, että se on vaan osoitus siitä, että sä oot riittävän taitava siihen, että jos sitä ei ansaitse vielä, niin ei pidä masentua. Että kuitenkin elämähän on monella tapaa, tämä saattaa mennä hyvin laajalle nytten, mutta asioiden saavuttamista, että olkoon se mitä tahansa, että kuitenkin ihminen haluaa elämässä aina jotakin saavuttaa ja jossakin tulla paremmaksi, olkoon se mitä tahansa. Että harvat varmaan vaan, että kaikki jatkuu samalla tasolla, että missään ei tule paremmaksi eikä missään niin kuin kehity. Joo, tuosta pitää muuten kysyä nyt, kun siis tunnen joitakin ihmisiä, ketkä on sitä mieltä, että jos on tavoitteita, niin tulee vaan stressiä niistä. Et mulla on joitakin niinku ystäviä, jotka elää mieluummin silleen rennosti, että ei ole tavoitteita. Et niinku voi olla asioita, mitä tykkää tehdä, mutta siihen ei liity mitään pistettä, mihin pitäisi päästä. Mut mitä mieltä sinä olet, niinku, että ootko sinä sitä mieltä, että on niinku hyvä olla tavoitteita? Joo. Siis, no siinä mielessä, että jos vedetään tuokin ajattelu äärimmille, että pessimisti ei koskaan pety, että turha pyrkiä mihinkään, että jos tulee pettymyksiä, niin että nimenomaan, että ei tule pettymyksiä, jos mihinkään ei pyri, mutta tuo ehkä mitä niin kuin varmaan ystävässä tuolla hakee, että pyritään, niin kuin, että tehdään itselleen mielekkäitä asioita ja harrastellaan, niin sehän on loisto homma, että löytää elämästä niitä mielekkäitä asioita, mitä tekee ja on siihen tyytyväinen, että jos käy niin, että joku päivä huomaakin, että hei, että mä oon tässä aika hyvä, että rupeaa kiinnostaa, että okei, voisiko tässä kilpailla tai tulla vielä paremmaksi. Mutta jos on tyytyväinen siihen, että harrastelee ja tekee samalla tasolla koko ajan jatkuvasti, niin sehän on se, mikä tekee, että tärkeintähän tässä olisi se, että kun puhutaan harrastamisesta, että kunhan se tekee sinut iloiseksi ja antaa sulle elämään sisältöä, niin se on oikein loistava ja hyvä juttu. Että en siis tarkoita, että kaikkien pitäisi ruveta kilpailemaan ja koko ajan tavoittelemaan niin kuin jotakin niin kuin huippusuorituksia, vaan
löytää niinku sen, ehkä se liikunnan ilo, sanotaan näin, on ehkä, koska sekin on monilla, voisin ainakin mitä omassa työssä ja vapaa-ajalla tulee vastaan, niin monilla ei sitä liikunnan iloa paljon ole. Et sen jos löytää jossakin muodossa, niin aivan mahtava homma minun mielestä. Mulla on muuten nyt ollut yksi PT-asiakas, pitempiaikainen PT-asiakas, jolla oli niin kuin ykköstavoite oli treenissä, että löytäisi ilon liikuntaa. Että tehtäisiin semmoisia, että yksi oli selkeä, että kuntosalilla käyminen ei kiinnosta. Sitten mietittiin, että jos treenataan ulkona, kotona, ja että ne on vähän semmoisia hauskoja ne treenit. Niin se oli niin kuin se tavoite, että tulisi semmoinen kipinä, että tekisi mieli liikkua. Ja niin kuin tuosta, ja niitä tavoitteitahan voi tulla, niin kuin tavallaan tuosta voi sitten seurata se, että jossain vaiheessa haluaakin jonkun vähän kovemman tavoitteen. Että se voi sille askeleittain, niin kuin ainakin itse olen huomannut, että jos niin kuin vähän kun näkee kehitystä, niin sitten tulee halu myös kehittyä enemmän. Mm. Että se, niin kuin, että vaikka alkuvaiheessa olisi hyvin matala tavoite, niin voi jossain vaiheessa sitten tehdä mieli tosiaan ottaa isompia tavoitteita. Olisiko tässä hyvä kiteyttää, että nälkä kasvaa syödessä? Niin on just, kyllä. Että kyllä. Kun löytää sen asian, missä niin kun saa sitä onnellisuuden kokemusta ja kokee ilon, niin se voi olla, että tulee sitten se, että hei, että voisiko tässä niin kun tulla paremmaksi vielä. Mm-hmm. Että, ja sehän on se esimerkiksi, kun puhutaan niin kun salireenaamisesta ja vaikka fysioterapiasta, niin se on monesti ongelma itselläkin, niin kun, ja mitä on koittanut kehittää, että saisi niistä, niin kun, esim. Kun ohjaa harjoitteita fysioterapiassa, että mahdollisimman mielekkäitä. Mm-hmm. Että se on niin kun se idea, että ne harjoitteet nimenomaan, jos mä oon sanonut, että teet näin, niin voi olla, että valtaosa ei välttämättä sitä motivoida, mutta se, että saadaan, niin kun löydetään ne keilat, miten niistä saadaan mahdollisimman mielekkäitä, niin se motivaatio tehdä terapeuttistakin harjoittelua niin kasvaa paljon suuremmaksi, kun niistä tehdään mahdollisimman mielekkäitä asiakkaalle. Kyllä. Hei, voitaisiin tuota kahtoa, niin vähän niitä kisakuvia. Joo. Vähän käydä läpi, että vähän tässä ennen videota jo kateeltikin niitä tuossa, että minä voisin tähän jotain laittaa. Minä Werneriltä kysyin, että voiko tähän laittaa jotain täytekuvia. Niin, kyllä. Niin minä voin tähän laittaa sitten, mistä kuvista puhutaan tässä. Niin otatko niitä, sulla oli kännykässä niitä kisakuvia, että jos katsotaan jotain huvikseen, että miltä Totta kai. Miltä se näytti se fysiikka. Laittaa, niin me voi laittaa tässä samassa järjestyksessä, niin sä voit sitten sinä, kun editoit, niin selata tuossa, niin laitanpa tuosta, elikkä. Joo, laita vaikka tuohon sen. Joo, katsotaan se. Valot. Vai kumminkin, tai laita ehkä näin päin, ehkä niin puhutaan tuonne mikkiin päin. Kyllä, elikkä tässä on tämä ensimmäinen kuva, eli meidät laitettiin siinä perinteiseen, niin kuin, miten kisat yleensä menee, niin laitetaan kaikki riviin ja seisotaan semmoisessa ryhdikkäässä asennossa. Ja sitten kun nimi kuulutetaan, niin sitten voi heittää semmoisen niin kuin yksittäisen tämmöisen niin kuin poseerauksen, missä kokee olevan. Niin minä heitin vähän tommoisen epäortodoksisen tommoisen poseerauksen, että vähän näyttää niin kuin omia hyviä puolia, että just reidet näkyy ja vähän hauvista ja sitten vähän noita kylkiä, että kylissä mulla oli tosi hyvä erottuvuus, että siitä sain palautetta silloin jo kisadietin alussa, että kyljet erottuu hyvin. Joo. Että siinä on kilpakumppanit, että jos haluaa tarkemmin katsoa vähän, että miten minun kisat meni, niin multa löytyy myös omalta YouTube-kanavalta semmoinen kuin Kehoretku, niin käyn vähän tarkemmin läpi näitä kisaajia ja mainitsen heidät ihan nimeltäänkin ja nimenomaan kerron vähän tarkemmin, että miltä näyttää, niin jos haluaa myös sieltä katsoa, niin se on mahdollista. Koska mulla on äärimmäisen huono nimimuisti, nyt ei suoraan, että en vahingossa sen kenenkään nimeä niin kuin kerro väärin tässä. Että niin, ei niitä tarvitse sanoa, eipähän mene väärin. Nimenomaan. Mutta tässä näkee tosiaan kivasti niin kuin vertailuna. Niin kuin minun mielestä sulla on tosi hyvä fysiikka tässä. Ja niin kuin itse sanoit, että tuli palautetta, että olisit voinut olla kolmossijalla ihan hyvin. Joo, siis nimenomaan tähän haluan vielä painottaa, kun kyseessä on tuomarointilaji, niin nimenomaan en halua tuomareita kritisoida, koska tuomarin niin kuin työ niin kuin näissä arvostelulajeissa sehän on niin kuin kaikista epäkiitollisinta, koska aina jos tekee päätöksen, niin ainahan tulee eriäviä mielipiteitä ja tulee palautetta, että ihan väärä päätös ja niin edelleen, mutta
ei sen enempää, mutta nimenomaan, että mitä ulkopuolisiltakin lajia seuranneille on laittanut kuvia, niin olisi voinut heittää argumentti, että korkeampi sijoitus, että hyviä kilpakumppaneita oli, että esimerkiksi täällä tämä numero 71, niin hyvää lihasmassa, hienosti poseeraa, ja numero 70 on myös isokokoinen ja niin kuin hyvää erottuvuutta näkyy, ja numero 68, niin hänelläkin huomaa, että hyvää on poseeraus ja nimenomaan, että näkyy erottuvuutta reisissä, ja hänen kanssa itse asiassa oltiin takahuoneessa siellä, kun valmistaudutti kisaa, niin vierekkäin, niin hänen kanssa oli mukava jutella, ja niin kuin vähän vaihdettiin, että minkälaiset taustat on molemmilla, ja nimenomaan sai vähän siitä tulee tämä tuplahauvekset takaa, että näähän me ihan järjestyksessä, mutta ei se haittaa, niin siinä näkyy hyvin, että tämä on tosi tärkeä, että tämmöinen vanha kehorakennussanonta on, että kisat voitetaan takaa päin, eli se, että se tulee siis siitä, että jos on tosi hyvää, totta kai koko keho pitää olla tasapainossa ja hyvää, mutta se, että jos on hyvä selkälihaksisto, niin sijoittuu todennäköisesti korkealle. Ja siellähän näkyy hyvin, että totta kai tuo, että katsotaan, kun poseerauksen nimi on tuplahaukset takaa, niin katsotaan hauviksia, mutta ihan kokonaisuutta. Että, ja tuolta niin kuin tarkkasilmäisimmät, jotka lajia tietää, niin näkee, että meikäläisen alaselässä ei ole niin hyvä erottuvuus verrattuna esimerkiksi tähän ihan vasemmanlaitaisimpaan tähän minun vieressä olevaan kaveri, että hyvin näkee säikeitä tuolla alaselässä, mutta muuten, että siinä mielessä, niin kuin, että lihasmassaa on ihan hyvin, sitä voi olla enemmänkin ja ensi kerralla vähän erottuvampi tuolta alaselästä. Että. Mut minusta pitää vielä sanoa, niin kuin minusta näitä on kivaa kahtoa ja minusta sulla on tosi hyvä fysiikka, niin kuin minusta minä olen niin kuin minä arvostan sitä, että tekee tämmöisen työn niin kuin, ja se, että nuo poseerauksetkin on mietitty tosi tarkkaan, niitä on treenattu, miten se esitellään se keho ja niin kuin, niin tuota, minusta se tosi niin kuin hyvän työn olet tehnyt tässä. Oi, kiitoksia. Ja se, että mitä tästä pitää sanoa tuosta poseeraamisesta, niin itse ajattelin aikoinaan, että no sehän on helppoa, että itse kun kylppärissä vähän poseeraa, niin kyllähän sitä itse omaa silmään näyttää varsinkin yläkropasta ihan hyvältä, mutta sitten kun niitä rupesi oikeasti harjoittelemaan, että esimerkiksi hyvän niin kuin huippukisaajan Antti Marjamon kanssa niitä aikoinaan tuli reenattua ja Marjamonkin sanoi, että hei, että nyt kun sä teet noin, niin ei tuo näytä ollenkaan hyvältä, teetpä vähän eri tavalla ja antoi hyvät vihjeet silloin ja valmentajalle Anne Keräselle terveisiä ja Hofreenin Jukalle myös, että heidän kanssa, kun ennen tota kisaprojektia 2020, kun vielä oli kehityskausi, että tehtiin vielä kehitystä ennen kisadiettiä, niin harjoiteltiin poseerauksia tasaisin väliajoin, niin sieltä sai hyvää oppia. Sitten kisadietin edetessä, mulla kisadietti alkoi siis joulukuun ensimmäinen päivä 2020, niin niitä ruvettiin heti jo harjoittelemaan, koko ajan viilattiin ja kun kunto kiristyi, niin katsottiin, että miltä ne näyttää ne poseet ja harjoiteltiin, että sitä pyrittiin niin kuin vaan optimoimaan, että se kisakunto olisi sitten, tai sitten se poseerauskunto olisi mahdollisimman hyvä, koska tuo on tosi rankkaa, että sehän on tarkoitus, niin kuin ne, jotka kisat katsoo tai katsoo muita kehorakennuskilpailuja, niiden monethan huiput saa sen näyttää tosi helpolta, mutta siinä nimenomaan, kun puhallat niin kuin esimerkiksi näissä sivuposeerauksissa ilmat pois, että saat tuo vatsan näyttää mahdollisimman litteeltä, niin siinä niin kuin tekisi mieli irvistää, mutta siinä koitetaan näyttää mahdollisimman hymyillä, niin kuin mahdollisimman leveästi, että se näyttää hyvältä ja yleisökin katsoo ja tuomarit, että hei, että tämä on niin kuin vaan niin kuin kävely, sunnuntai-kävely puistossa tälle tyypille. Että. Ja joskushan näkee kisaajilla, että on semmoisia tyhmännäköisiä irvistyksiä, mutta se liittyy just tuohon, että siellä on tosi haasteellista olla sillä lavalla. Ei siinä välttämättä tunnu niinku semmoiselta iloiselta, tai siis voi olla iloinen olo, mutta niinku, että ne irvistykset saattaa olla semmoisia hassuja just tuon takia, mitä sanoit, että se on kuitenkin haasteellista olla siinä tietyssä asennossa. Ja sehän on justiinsa, ei siis minulla ei henkilökohtaisuuksiin mene, jos joku sanoo, että kehonrakennus ei ole urheilua, mutta voisin väittää, että totta kai kun reenataan paljon, niin että se itse valmistautuminen on urheilemista. Plus tämä urheilusuoritus itsessään, kun poseerataan, jännitetään kaikkia lihaksia ja ollaan harjoiteltu se, että se näyttää mahdollisimman hyvältä ja vapaa-ohjelmakierros
minuutin vapaa-ohjelma meidän liitossa, niin se, että saat senkin vedettyä hyvin, niin sekin on omanlainen urheilu, että kun veti salireenin, sitten vielä erikseen vedät poseerausharjoitukset, niin siinä reenataan useampi kerta päivässä, kun nimenomaan pyritään sekin hiomaan mahdollisimman hienoksi, että se näyttää, että se on arvostelukriteeri sekin, että jos on huippukisaa ja huippukireä ja huippulihasmassa, mutta ei osaa poseerata ollenkaan, niin ei todennäköisemmin sijoitukaan korkealle. Hei, voisi lyhyesti puhua siitä, että tietysti nyt kaikilla ihmisillä on vähän omia mieltymyksiä, mikä näyttää hyvältä, mutta tietysti itse lajissa on tietyt kriteerit, mitä katsotaan. Et mitä, niin kun, et jos on vaikka katsojia, ketkä ei niin kun kehorakennuksesta ymmärrä mitään, niin mitä siinä katsotaan? Et mitä, niin kun, mitä asioita siinä fysiikassa pitää olla? Et mitä ne tuomarit niin kun katsoo, että tuo on hyvä? Eli mitä itsekin lajia seurannut vuosia ja on lukenut myös tuolla Suomen fitnessurheilu ry:n sivuilta löytyy eri lajien kriteerit. Että semmoiset hyvät yleiset, kun on miesten ja naisten lajeja, eri lajeja, joissa niinku vähän arvostelukriteerit vaihtelee, mutta yleinen semmoinen, mikä pätee melkein kaikkiin, on se, että katsotaan sitä mallia. Että semmoinen perinteinen tämmöinen, mitä yleensäkin ihannoidaan niinku, vähän niin kuin ympäri maailmaa, on se niin sanottu X-malli. Että leveät hartiat ja siitä sitten lähtee kapenemaan vyötäröön. Että vyötärö keskivartalo on kapea ja semmoinen timmi. Ja sitten, että reisistä lähtee, niin kuin X, lähtee taas sitten alaosat niin kuin laajenemaan. Että tulee semmoinen, niin kuin, että puhutaan niin sanotusta sweepistä. Mm. Että nämä reiden ulkosyrjät on niin kuin leveät. Ja että tulee semmoinen niin sanottu tiimalasimalli. Ja sitten totta kai, mitä katsotaan myös, on varsinkin tuolla miesten lajissa on se kireys. Eli se, että ihon ja lihaksen välissä ei ole rasvaa ei ole, että se on sillä hyvin suoritetulla dietillä poltettu pois mahdollisimman paljon. Ja sitten se, että siellä ei ole myöskään nestettä. Että se on oma aiheensa, että miten se saadaan niin kuin kunto näyttää mahdollisimman vähän nesteiseltä niin, että se neste, mitä meillä kehossa on, on siellä, siellä lihaksessa ja se, niin kuin, että sitä nestettä on mahdollisimman vähän, koska jos jostain syystä stressi tai muut tekijät, ruokavalio aiheuttaa sen, että tosi paljon nestettä on ihon ja lihaksen välissä, niin sehän sitten vaikka olisi rasvaton ja rasvattomassa kunnossa, niin se ei näytä niin kireältä, niin sitten se on, ei niin kuin tavallaan ole lajikriteereiden mukainen sitten enää. Niin, että mahdollisimman hyvä malli. Että lihaksikkuutta katsotaan myös, että lihaksia oikeassa paikassa, puhutaan niin sanotusta balanssista. Että on fysiikoita, että joillakin on tosi isot reidet, on vaikka tosi hyvä kyykkäämää, tosi isot reidet, mutta jostain syystä vaikka yläkroppa ei niin hyvin vastaa, niin siinä on se epäsuhdanne, niin koitetaan kehittää fysiikka niin, että yläkroppa ja alakroppa on niin kuin ns. Yhtä suuret ja sitten se myös, että se puolierojen tasaaminen, että ei ole niin kuin tosi näkyvää puoliero, että vaikka oikea käsi on merkittävästi isompi kuin vasen. Että nämä on tällaisia asioita, että jokainen, kun yksilöurheilusta on puhe, niin jokainen urheilija niin kuin katsoo ja valmentajan kanssa, monet käyttää valmentajaa, niin valmentajan kanssa katsotaan, että okei, mitä pitää kehittää, ja niitä pyritään sitten saamaan mahdollisimman hyväksi, että jatkossa sitten, kun kilpailee, niin pärjää mahdollisimman hyvin tai näyttää mahdollisimman hyvältä. Joo, tässä pitää sanoa se, että tietysti me ollaan seurattu näitä niin paljon, että katsotaan tietyllä tavalla noita fysiikoita, että se on, jotenkin se on mennyt niin kuin aivoihin, että meillä on niin kuin aika samanlainen kuva siitä, mikä näyttää hyvältä varmasti, vaikka itse en ole kilpailukkaan, mutta on kuitenkin noita seurannut niin paljon, mutta se on niin kuin hauska joskus, joillakin ihmisillä voi olla noita, jos katsottaisiin noita neljää kilpailijaa. Niin siinä voi niinku tulla niin erilaisia niinku jonkun mielestä, vaikka se, kenellä on kaikista eniten rasvaa kropassa, niin näyttääkin parhaimmalta. Et niinku semmoisilla, ketkä ei harrasta näitä, niin se voi olla niinku erilainen se näkemys, mikä näyttää hyvältä. Et kaikkihan ei, kaikkien mielestä tuommoinen rasvaton kroppa niinku ei edes näytä hyvältä. Niinku aina silloin tällöin kuulee niinku näitä kommentteja, että miksi niinku tavoitella tuommoista, mutta se on. Mutta eipä sitä kaikkien tarvitsekaan ymmärtää. Se, mut niinku se on tavallaan vähän semmoista friikkiä,
vähän semmoista friikkiä ulkonäköä ehkä halutaan. Että ne niinku ketkä tykkää lajista, niin tykkää sitä, että se on semmoinen vähän niinku epänormaali tai semmoinen, niinku, että se selkeästi on erilainen kuin miltä tavallinen ihminen näyttää. Joo, eli tähän liittyen tosi hyvät pointit nostit, koska nimenomaan se, että se on se mieltymysasia, että tämähän ei missään nimessä ole, esimerkiksi kun ollaan kisakunnossa, kun meikäläinenkin oli tosi lähellä, että olisin ollut ihan täysin rasvaton, niin sehän ei sinänsä ole terveellistä. Ja voihan sanoa, että kaikki kovan tason urheilu ja niin sanottu huippu-urheilu ei ole terveysliikuntaa. Että sitä pitää aina näissä painottaa ja vähän niin kuin totta kai, että totta kai kun fysiikkalajeja katsoo ja niiden lajissa on kasvanut, niin se on se silmä kehittynyt ja se mieltymykset sen mukaiset, että vähän samalla tavalla kuin joku saattaa katsoa vaikka jotakin vaikka maratonaria ja miettiä, että miksi juosta 40 kilometriä, onko, tai joku varsinkin ultramaraton, joku voi miettiä, että miksi juosta yötä myöten. Niin, että sehän on näitä, että jokaisella on omat mieltymykset ja kaikki kunnioitus kaikkia lajeja kohtaan, että kovasti kun tehdään duunia ja sitten nimenomaan tehdään niin kuin on rakkauslajiin, niin aina nostan hattua. Niin just näissä nimenomaan, että arvostus niin kuin kaikkia kohtaa tekee kovasti duunia. Ja sitten se, että kaikkien ei kannata nimenomaan, jos ei ole kisatavoitteita, niin pyrkiä noin kireeksi. Että se, että ihminen voi näyttää, sekin on katsoja silmässä hyvältä, jos treenaa semmoiseen niin kuin terveelliseen rassaprosenttiin. Että näkyy vähän lihaserottuvuutta ja monellahan on tämä sixpacki niin kuin haaveena, että näkyy vatsalihaksistoon, että se ei välttämättä, niin kuin, mitä on oppinut, niin se, kun sen, semmoisen kunnon saavuttaminen ei ole, sanotaan näin, että se ei tarvitse olla niin kuin välttämättä kärsimyksen maksimointia sekään, että löytää semmoisen tyylin niin kuin syödä ja reenata, että se on mahdollisuus ylläpitää ja saavuttaa ilman, että sehän on tämmöinen stereotypia, että jos haluaa olla niin kuin hyvässä kunnossa, niin pitää syödä vaan parsakaalia ja kanaa ja välillä voi vähän seitiä syödä, jos on herkkupäivä, niin tämmöinen stereotypiähän on sellainen, niin löytää niin kuin semmoisen tavan, että saa syödä niin kuin sillä tavalla, mikä voi ylläpitää ja sitten saa reenattua silleen, että pääsee siihen, mitä haluaa saavuttaa niin kuin ulkonäöllisestikin. Niin, tuosta voisi, niin kuin, kun aina silloin tällöin niin kuin just PT-asiakkailtakin kuulee, että no onko pakko nyt syödä vaan sitä kanaa ja riisiä ja parsakaalia, niin kuin jos haluaa laihuttaa, niin kuin, että onko se pakko olla. Niin sehän riippuu just sitä, mikä tavoite on ihmiselle. Että kyllä se, jos se on tuommoinen lavakuntotavoite, niin tarvii syödä tosi tiukasti. Mutta sitten jos se on vaikka vaan semmoinen kesäkunto, niin kuin, että ei ole mitään kisaa tavoitetta, mutta haluaa rannalla niin kuin näyttää ihan hyvältä. Joo. Niin kyllähän siihen pääsee ilman, että tarvii supertiukka olla, niin kun, et ei tarvi olla pelkkää kanaa ja riisiä. Niin kun, että semmoiseen ihan suht hyvään sixpack-kuntoonkin voi päästä niin kun, ilman, että on supertiukka. Mutta tavallaan, niin kun, että se vastaus riippuu sitä tavoitteesta just. Et ei tarvi niinkään, niin kun, että jos ajattelee vaan, että voisin nyt vähän laihuttaa muutaman kilon, mutta tarviko olla supertiukka? Niin kuin ehkä siinä haetaan sitä vastausta, että kannattaako edes yrittää, jos ei jaksa olla supertiukka. Kyllä. Että se on vähän tämmöinen niin kuin ääripäästä toiseen, että joko ei välitetä ollenkaan, että syödään vaan niin kuin herkkuja ja niin kuin isoja määriä kaloreita, kuin se, että lasketaan joka ikinen kalori. Että se on aika iso kuilu kuitenkin niin, siinä kyllä, välissä. Niin. Että se, että pienilläkin teoilla, niin kun tehdään pieniä muutoksia, niin ne voi kantaa pitkälle. Että niin kuin omalla kohdallakin kisadietin aikana kaikki kalorit ja kaikki, mitä meni suusta alas, laskettiin. Ja lähteet oli monipuolisia, mutta se, että nimenomaan että se oli minun oma tavoite ja oma niin kuin tämmöinen pyrkimys ja oli motivaatio tehdä se. Että sanotaan näin, että se ei ollut niin sanottua kurjuuden maksimointia, mutta varsinkin lopussa kyllä tunsi sen, että tämä on kyllä niin kuin oikeasti ollaan niin kuin jännän äärellä, kun nimenomaan on koko ajan nälkä ja koko ajan niin kuin ei ole hyvä fiilis koko aikaa. Mutta nimenomaan se, että haluaa sitä painottaa, että tästäkin voi varmaan oman jaksonsa tehdä tästä vähän tästä laiduttamisesta ja diettaamisesta, että mitkä asiat siinä on tärkeitä ja nimenomaan mikä on se hierarkia. Nimenomaan, että näin nopeasti sanottuna voi sanoa, että kalorimäärähän se on niin kuin tärkein, että saatko painoa vai meneekö paino alaspäin. Että, mutta
voitaisiin, jos varsinkin siellä tulee paljon tiedusteluja ja toiveita tähän, että haluatte myös tähän diettaamiseen liittyen oman jakson, niin voidaan tehdä. Joo, se voisi olla ihan oma. Mutta niinku ehkä mitä nyt haluan tässä vielä mainita, että tavallaan niinku sulle niinku sanoit, että sinä, et ei se sulle ollut semmoista kärsimystä, niinku se ruokavalio ja treenaaminen, kun sitä monesti ajatellaan, niinku just, että miksi rääkätä itseensä tuolla tavalla, niinku miksi ei vaan eläisi ihan vaan normaalisti. Mutta tavallaan ihminen, jotkut ihmiset haluaa niinku tämmöisen haasteen, että se tuo ihmiselle iloa elämään. Niinku, minä olen iloisempi, kun minä syön tietyllä tavalla. Niinku minäkin syön silleen suht tarkasti, minä haluan, että se edesauttaa minun treenaamista salilla. Niin tavallaan, että ei se mulle niinku olisi enemmän kärsimystä se, että minä söisin mitenkä sattuu ja en näe tuloksia. Niin minua ärsyttää se tilanne paljon enemmän kuin se, että syön ehkä tiukemmin kuin normaali ihminen, mutta saan niinku niitä tuloksia, mitä haluan. Niinku, että ei se ole, niinku toki se on haaste, mutta se on semmoinen mielekäs haaste. Erittäin hyvin kiteytetty juuri tuo, että se mielekkyys, että joku nimenomaan toinen on kokee iloa siitä, että niinku syö eri tavalla, kun taas sitten sinä, että nimenomaan ja moni muukin minä mukaan luki, että katsotaan vähän sitä ruokavalioa niin, että se palvelee niitä tavoitteita. Että jos ei pääse lähelle niitä tavoitteita koko ajan, se maali on yhtä kaukana, et pääse yhtään lähemmäs, niin se voi olla semmoinen, mikä enemmän suututtaa ja ärsyttää pidemmän päälle. Että tämä nimenomaan tämmöinen elämäntapa tuottaa meille enemmän iloisuutta kuin tuskaa. Niin. Että tämmöinen puitte Antin kanssa Tom Platzista, kehonrakennustekijä Tom Platzista, niin tosi hyvä niin kuin suositus kaikille sinnekin, jotka käyttää, löytyy audiokirja Audiblesta Tom Platzin tämmöinen elämänkerta, mitä dietilläkin kuunteli, että Tom Platzkin sanoi, että nykykehonrakentajat puhuu paljon siitä, että kehonrakennus on tuskaa ja se vei minulta paljon perhesuhteet, niin kuin terveys ja kaikki, niin Tom Platz sanoi, että kehorakennus ei ottanut häneltä mitään pois, vaan kehorakennus antoi hänelle paljon asioita ja hän sai paljon sisältöä ja se lisäsi hänen elämäänsä positiivisia asioita. Ja tätä kannalta kannattaa kaikkea niin kuin harrastamista ja liikuntaa ajatella, että ei ajattele, että se vie sinulta pois, että sun pitää niin kuin uhrata asioita, vaan nimenomaan, että mitä kaikkea se voi tuoda sulle elämään niin kuin lisää. Joo, siis tuossa Tom Platz sanoi just, että hän oppi kyykkytelineissä kaiken elämästä. Niin, ja, tämä on hänen uskontonsa. Niin, ja niin kuin se, että se voi olla, että tietyn ajanjakson ajan joutuu luopumaan joista asioista, ei voi käydä baarissa joka ilta. Ja tälleen, ja sen voi niin kuin näyttää just, että no mitenkä sä nyt hoidat muu elämän ja näin niin kuin voi, niin kuin joutuu tinkimään asioista, mutta tavallaan se pitkä visio on, että siitä on hyötyä sitten muussakin elämässä, että se ei ole tavallaan se niin kuin pelkästään semmoista itsekästä tekemistä tavallaan, niin kuin, että vältellään kavereita ja kaikkea, että saahan nyt vaan tehdä sitä omaa juttua, mutta niin kuin mitä Tom Platz sanoi, että se, mitä hän oppi siinä kyykkytelineessä, niin hän on pystynyt hyödyntämään sitten työelämässä. Eli niin kuin se semmoisten haasteiden niin kuin sieto, että sitten muita asioita elämässä myös pystyy tekemään paremmin. Että niin kuin minä itse ajattelen kanssa silleen, että kun teen kovia salitreenejä, niin sitten pystyn muitakin asioita elämässä tekemään paremmin, että tulee sitä semmoista sietokykyä ja semmoista työkapasiteettia niin kuin enemmän. Että tämä on tosi moniulotteinen asia, että olen samaa mieltä, että nimenomaan se, että jos jollakin tavalla niin kuin urheilun kautta ja liikunnan kautta pystyy haastamaan itseään, sä voitat itsestä, niin se tulee itseluottamusta, niin esim. Työelämässä ja muussa, niin se heijastaa sinnekin. Että nimenomaan se, että tämä hyvin kiteyttää sen, että se tuo lisää sinulle, että sä kehityt niin kuin myös fyysisesti, mutta myös henkisesti. Että sehän on niin kuin tavallaan, että ei pidä pelkästään keskittyä siihen fyysiseen puoleen, vaan totta kai pyrkiä kehittymään myös henkisesti. Kyllä, kyllä.
Hei, ehkä tämä podcasti voitaisiin ruveta nyt jo päättämään tätä, vaikka tästä riittäisi hirveästi puhuttavaa. Niin kuin. Eli mä ehdotan nyt, kun totta kai Reino paljon kehottaa niin kuin tykkäämään ja muuta, mutta laittakaa kommenttia sinne alas, jos haluatte nimenomaan tietyistä aihealueista lisää. Kun me käytiin vähän eri aihealueita, niin voidaan tehdä erillisiä podcasteja, jos ruokavalioon tai treeniin liittyen, niin mielellään tehdään lisää, koska tässä voisi jutella vaikka pari tuntia näistä aiheista. Niin. Joo, ja siis minua kiinnostaa just pitää sanoa noista poseerauksista, ja itse en ole siihen niin paljon perehtynyt kuin sinä, mutta jonkun verran on kahtonut, minua kiinnostaa se just miten jännitetään reisiä esimerkiksi, se on kahtonut, niin se on semmoinen oma taiteen laji sekin, niin se, minusta se on hirveän mielenkiintoista, että miten ne saadaan ne, miten niin kun jännitetään tietyllä tavalla jalkoja, että ne kaikki lihakset tulee esille sieltä, että nehän ei näy, niin kuin just sanoit, että joissakin näkyy kuvissa, kun joku ei jännittänyt jalkoja, niin se on semmoinen, ei ne silloin näy ne lihakset samalla tavalla. Kyllä. Että niin kuin kaikki tuommoiset on minusta niin hirveän mielenkiintoisia tässä. Kyllä. Ja nopeasti sanon tuohon, että se, että jos ajatellaan, monihan sanoo salireenin piireissä, tiedetään tämä, että on vaikea saada tuntumaan johonkin lihakseen, kun reenataan. Niin se, että se lähtökohta on se, että opitaan jännittämään se lihas ennen kuin otellaan käsipaino vaikka käteen tai mennään tekemään liikettä salille, niin opitaan jännittää se lihas ihan vaan pelkästään ajattelemalla. Niin tuokin on semmoinen aihe, mistä voitaisiin kehitellä jotakin, että saadaan sitä, niin kuin, että se varmasti vaikka ei kukaan kisaiskaan niin kuin kehorakennuksessa, mutta se, että oppii jännittää lihaksia, niin palvelee sitten muussa treenissä sitten. Niin, kyllä. Joo, no päätetään tämä podcast, ja nyt seuraava aihe meillä on sitten vähän enemmän sitä fysioterapian näkökulmat. Werneri on kuitenkin fysioterapeutti, on monta vuotta jo kokemusta siitä, niin haluan vähän ottaa sitäkin puolta tähän, että muistakaa sekin katsoa sitten, kun se tulee ulos. Kiitoksia kaikille ja nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos.